Hei, minä olen Viktor Drevitski. Minä olen venäläinen ja olen asunut Suomessa noin 14 vuotta. Olen ammatiltani näyttelijä. Se on ihana ammatti. Saa olla vapaasti teatraalinen. Me venäläiset rakastamme juhlimista. Kyllä täällä Suomessakin vietetään paljon juhlia. Myös perhejuhlia. Niitä pidetään perhepiirissä ja tuttavapiirissä. Häät. Tässä vietetään häitä. Tämä mies ja nainen ovat menossa naimisiin. Komea hääpari. Morsian ja sulhanen. Heistä tulee mies ja vaimo. Isän ja pojan ja pyhän hengen nimeen. Aamen. Onnea hääparille. Kevään suuri juhlapäivä. Uudet ylioppilaat saavat ylioppilaslakin. On ylioppilasjuhla eli lakkiaiset. Vietetään lakkiaisia. Pihla-Maria, Karoliina, minä kastan sinut isän, pojan ja pyhän hengen nimeen. Tämä pieni vauva viettää kastejuhlaa. Hän saa nimen. On vauvan ristiäiset. Kautta Jumala on luvannut olla läsnä. Meidän Herramme, Jeesuksen Kristuksen armo, Jumalan rakkaus ja pyhän hengen osallisuus. Olkoon sinun kanssasi, nyt aina ja iankaikkisesti. Aamen. Jotkut juhlat ovat vakavia, jotkut iloisia. Vaikka joskus minusta tuntuu, että suomalaiset ovat vakavia iloisissakin juhlissa. No, ei nyt sentään. Kyllä monet juhlat ovat hyvin iloisia. Siis hyvin iloisia. Niissä nauretaan ja lauletaan niin kuin meillä Venäjällä. Tässä vietetään tupaantuliaisia. Tarulla ja Tuomaksella on uusi asunto. He pitävät tupaantuliaiset ystävilleen. Uuden kodin onneksi. Onnea. Onnea. Tässä pidetään talkoita. On talkoot. Tehdään ja puuhataan yhdessä. Yhdessä työ sujuu helpommin. Kihlaus on lupaus avioliitosta. Kun mennään kihloihin, ostetaan kihlasormukset. Taru ja Tuomas ovat menneet kihloihin ja valitsevat sormuksia. He ovat tehneet remonttia uudessa asunnossa ja pitävät pian tupaantuliaiset ystävilleen. Tupaantuliaisiin ei ole helppo keksiä sopivaa lahja. Tuliaislahja on aina vaikea asia. Tai miten se nyt ottaa? Minä lähden nyt ostoksille. Ai joo, mitä sun pitää ostaa? No pitäisi löytää
Tarun ja Tuomaksen tupaan tuliaisiin jokin lahja. Tuliaislahja. Millainen tuliainen? No, jokin hyödyllinen ja kaunis, tietysti. Hyödyllinen ja kaunis? Mm. Sehän on helppoa. No. Ostan niille vessaharja. Vessaharja? No enhän minä nyt vessaharjaa voi viedä. No ei kukaan muukaan tajua viedä sellaista lahjaa. Sehän on hyödyllinen ja kaunis esine. Niin. Joo, no niin. Hei, tai sitten viet henkareita. Siis vaateripustimia. Niitä ei ole koskaan liikaa. Hyvä idea. Jotain kauniita puisia vaateripustimia. Joo. No, oletko sinä tulossa niihin juhliin? Onhan sinutkin kutsuttu. Joo, ilman muuta. No, mitäs sinä sitten viet? Vessaharjan tai vaateripustimia. Mitä viedä tuliaislahjaksi? Onpa kaunis vessaharja. Taru ja Tuomas ovat muuttaneet omaan asuntoon. Remontti on nyt valmis, mutta muutto on vielä kesken ja tupaan tuliaiset hyvin pian. Tavarat täytyy laittaa paikoilleen ja tavaraa on paljon. No, mistä me aloitetaan? Kannattaa varmaan aloittaa noista astialaatikoista. Joo, kun saadaan astiat keittiön kaappeen, tulee heti lisää tilaa. Mitä näissä isoissa laatikoissa on? Lautasia, kannuja ja kulhoja. Lasit ja kupit ovat noissa pienissä. Montako vierasta meillä on oikein tulossa? No, Tiina ja Harri, Sari, Eila ja sen uusi poika. Mitä me veisimme niihin lakkiaisjuhliin? Mitä sellainen nuori tyttö tarvitsee? Katja muuttaa pian omaan asuntoon. Pitäisikö viedä astioita? Laseja tai lautasia? Semmoisia tai kahvikuppeja tai mukeja? Niin, joku semmoinen setti. Lusikoita ja haarukoita ja veitsiä. Niitä ei ole koskaan liikaa. Semmoinen sarja me ostetaan. No terve, Pentti. Terve, Pauli. Mitäs kuuluu? Lähdettekö te viikonloppuna Kalevan kisoihin? En tiedä vielä. Pitäis mennä naapurin Harjakaisiin. Ja siellä tietenkin juhlitaan aika tavalla. Kyllä ne kisat ovat kiinnostavammat. Ainakin tuolle Sanderille. No mutta kun naapuri on kutsunut. Me on autettu naapuria aika tavalla. Menty aina talkoisiin, kun se on pyytänyt. Minä ainakin lähden. Lähden nyt sinäkin. Otetaan Sanderi mukaan. Kumpaan me nyt mennään, sinne kisoihin vai talkoisiin? No nyt kyllä menee vaikeaksi. Kisat tarkoittaa kilpailua. Kalevan kisat on tunnettu urheilutapahtuma, joka pidetään eri puolella Suomea joka kesä. Suomalaiset ovat tunnetusti hullua urheilukansaa. Kesällä ja talvella. Keväällä ja syksyllä. Kalevan kisat. Monikko. Kisat. Kisoihin. Monikon illatiivi. Lakkiaiset. Lakkiaisiin. Talkoot. Talkoisiin. Illatiivin päätteet ovat hin, in, siin. Suomen kielen monikkoa kannattaa tutkia ja opiskella.